Okay. Mä en pysy sit ton vauhdissa en mitenkään. Joo. Olipas harteilillä kova. O, meneekö täältä polku? Ei. Teemu vastaus on, että ei. Missä, siellä vai? Ei tää petä. Sillä mennään vaan. Siis täällä on tosi vähän ajettu jostain syystä. Eli onko mietitkö, että kukaan muu ei tee tänään tällä? Kyllä täällä saattaa... Kyllä täällä saattaa joku muu olla. Kyllä täytyy vähän karttaa katsoa. Vittu minkä kokoinen toi rengas, mun on pakko ottaa tällaista. Ei.